kyllä, mä lähden taas tavoittelemaan ihan samalla lailla palkintopallisijoituksia joka kisassa kuin tähänkin asti. Että se on kuitenkin se, mikä mua sytyttää maailmankapissa paikka 3 joukossa. Ja siihen malli on kesällä tehty töitä, että se on realistista sekä suurpujottelussa että pujottelussa. Että siitä lähdetään. Kyllä se varmaan on se, että siinä vaiheessa se tunne siitä, kun ylittää maaliviivan ja tajuaa voittaneensa tai olleen 2. tai 3., niin sitä on vaikea kuvailla, miltä se tuntuu, kun siinä on valtava työmäärä takana. Että, ja se, että ei edelleenkään, ei ole, uskon siihen, että en ole tehnyt sitä parasta laskuani vielä. Se motivoi eteenpäin, että voin edelleen kehittyä ja menestyä. Että kyllä on sen verran hienoja saavutuksia, mitä on toisaalta jo saavuttanut ja niitä haluaa vielä parantaa. No, levihän on ihan varmasti ykkösjuttu meille kaikille suomalaisille, että ei sitä tunnelmaa ja fiilistä voi verrata mihinkään muualle. Siellä on lähes 100% katsomosta on Suomen liput kädessä ja hurraa meille, niin kyllä se on käsin kosketeltavissa se tunnelma ja se on mieletön fiilis laskea kotiyleisö edessä. Ja saatikkaan silloin, kun pärjää siellä, on 3 joukossa palkintopallilla, niin se on ihan sanoin kuvaamaton tunne, että siihen malliin on pujotteluakin treenattu, että toivottavasti tässä marraskuussa taas palkintopallilla pystyy tuulettaan. Uusi kausi, uusi nimi. Tästä tulee hyvä juttu.